Tämä on kertomus siitä, kuinka eräänä kosteana ja hämäränä iltana Lontoossa jouduimme Sherlock Holmesin kanssa kohtaamaan rikollisen, joka piti koko maailmaa vain suurena näyttämönä ihmisten aisteille. Olin tuohon aikaan palannut jo jokseenkin vakiintuneeseen lääkärin elämääni ja olin viettänyt useimmat päivät vastaanotollani kaukana Baker Streetin työrteistä. Sinä iltana olin juuri sulkemassa pientä praktiikkaani Kensingtonissa, kun oven yläpuolella kilisi kello ja sisään astui poika, jonka takki oli sateesta tummunut. Herra tohtori Watson, minulle annettiin käsky tuoda teille tämä sanomalehti ja kirje Baker Streetiltä. Ojensin käteni ja otin märästä kädestä sanomalehden, jonka päälle oli huolellisesti taiteltu pieni kirjekuori, ja tunsin sisimmässäni pienen, tuttua jännitystä muistuttavan välähdyksen. Maksoin pojalle punnan kolikon, lähetin hänet takaisin sateeseen ja jäin seisomaan yksin hiljentyneeseen vastaanottohuoneeseen, sanomalehti ja kirje kädessäni. Avasin kirjekuoren ensin, koska käsi tuntui melkein tietävän jo, kenen tarkka ja kulmikas käsiala näkyisi siinä. Kuoren sisältä putosi lyhyt sähke, joka oli osoitettu minulle ja jonka oli allekirjoittanut Scotland Yardin tarkastaja Lestberg. Sähkeessä luki, että Imterivaltheater-nimisessä West Endin teatterissa oli tapahtunut arvoituksellinen tulipalo. Yksi näyttämömies oli kuollut ja että Lestrade pyysi kiireellisesti sekä minun että herra Sherlock Holmesin läsnäoloa. Kun laskin sähkeen pöydälle, huomasin sanomalehden etusivulla lihavoidun otsikon, joka kertoi samasta tapahtumasta ja sydämeni jysähti vanhasta tottumuksesta hieman nopeammin. Tunsin, kuinka vuosien varrella hiukan laimentunut seikkailun halu virisi jälleen, ja tiesin, etten voisi jättää tällaisen tapauksen kutsua huomiotta. Sammutin kynttilän vastaanottoni takahuoneesta, puin päällystakkini ja otin kävelykeppini, sillä jo pelkkä ajatus Holmesista keskellä jotakin outoa teatteripaloa sai minut suuntaamaan askeleeni kohti Baker Streetiä. Lontoon kadut kiilsivät sateesta ja kaasuvalot loivat niihin himmeitä heijastuksia, kun ajurin rattikatoksen alta, täynnä odotusta, matkustin vanhaan osoitteeseen, jossa niin moni merkillinen tapahtuma oli saanut alkunsa. Kun lopulta nousin vaunuista Baker Streetin kulmalla, näin tutun numeron ja tunsin kummallista turvallisuuden tunnetta, joka oli aina liittynyt siihen, että sain astua Holmesin rinnalle vaaran ja salaisuuden kynnykselle. Nousin portaat ylös, koputin, ja kuulin tuttua askelta ja helähtävää avaimen ääntä oven toisella puolella. Hyvää iltaa, tohtori. Herra Holmes arvasikin, että teidät saataisiin paikalle tänä yönä. Hymyilin Hussonin rouvalle ja riisuin takkini, sillä hänen sävyssään oli aina jotakin samalla kertaa moittivaa ja hyvän tahtoista, joka muistutti vanhan talon äidillisestä hengestä. Hän on yläkerrassa, herra, ja teidän olisi parasta mennä suoraan hänen luokseen. Hän ei ole koskenut illalliseenkaan, niin kovin hänellä on ollut kiire. Kiitin rouvaa ja nousin portaat, jotka vuosien varrella olivat tulleet minulle yhtä tutuiksi kuin oman kotini käytävät, ja avasin oven huoneeseen, jossa monet ihmeelliset päätelmät olivat syntyneet. Sherlock Holmes istui nojatuolissaan, laiha hahmo syvälle imeytyneenä kuluneeseen verhoiluun, tiippu kädessään ja polvella levitettynä juuri sama sanomalehti, joka oli hetki sitten ollut omassa kädessäni. Te myöhästyitte vain hiukan, Watson. Ajattelin lähettää Lestraden sähkeen teille jo ennen kuin hän ehkee itse sen kirjoittaa. Sain sekä hänen sähkeensä että sanomalehden, Holmes, ja tuo otsikko riitti kertomaan, että jokin tavallista merkillisempi on tekeillä. Teatteripalot eivät sinänsä ole harvinaisia, mutta tämä, Watson, on kietoutunut sellaisiin ristiriitaisiin todistuksiin ja hajuun, joka on enemmän henkinen kuin kemiallinen. Te puhutte ikään kuin kyse olisi jostakin pelkästään mielikuvituksen varaan rakentuvasta rikoksesta. Aistit ovat rikollisen paras liittoainen, jos hän osaa soittaa niitä kuin viulua, ja tässä tapauksessa minä epäilen, että joku on säveltänyt kokonaisen sinfonian ihmisten nenän, silmien ja korvien varaan. Katselin ystäväni teräviä kasvoja ja huomasin, että hänen silmissään paoisi kylmä innostus, joka heräsi vain silloin, kun hän koki olevansa vastakkain jonkun itseään melkein yhtä älykkäämmän vastustajan kanssa. Lestrade on tulossa tänne hetkellä minä hyvänsä, ja hän tuo mukanaan erään paperin, joka saattaa osoittautua koko näytelmän keskeiseksi rekvisiitaksi. Paperin, Holmes,
Eikö sitten jokin esine palopaikalta tai jokin erikoinen jälkinäyttämöllä? Tällä kertaa, Watson, kyse on päiväkirjasta, ja päiväkirja on usein taitamattoman ihmisen tiedostamaton yritys jäljitellä minun menetelmääni. En ehtinyt tiedustella enempää, sillä samassa alakerrasta kuului koputus ja askeleiden ääni portaikossa, joka paljasti, että vieras ei arastellut talon emäntää, vaan oli kulkenut ohi kiireesti ja totutusti. Iltaa, herra Holmes. Iltaa, tohtorit. Toivon totisesti, että teillä ei ollut parempaa tekemistä tänä sateisena yönä. Lestrade riisui märän takkinsa, asetti sen tuolille ja katsoi meitä samalla hieman uupuneella ja samalla itsepintaisen tyytyväisellä katseellaan. Päinvastoin, tarkastaja. Luonto on ollut viime viikkoina tuskallisen rauhallinen, ja olen kiitollinen jokaisesta mahdollisuudesta käyttää aivojani muuhunkin kuin tupakan tuhkan luokitteluun. Siinä tapauksessa tämä tapaus sopii teille kuin mittatilaustäkki, sillä kukaan ei tunnu tietävän, mitä on todella tapahtunut, vaikka meillä on ruumis, palannut kulissihuone ja epäilty, jolla on kemikaaleja taskuissaan. Jospa kertoisitte alusta alkaen, tarkastaja, sillä sähkeenne jätti paikoitellen enemmän kysymyksiä kuin vastauksia. Hyvin mielelläni, tohtori, vaikka myönnän, että koko juttu kuulostaa kerrattuna melkein yhtä sekavalta kuin todistajien lausunnot. Imperial Theatre on West Endin ylteys, yleisön suosiossa oleva teatteri, jonka katsomossa istuvat usein niin kauppiaat, aateliset kuin ulkomaiden lähettiläätkin. Eilen illalla siellä esitettiin uutta poliittissävyistä draamaa, jonka ensi-ilta oli muutama päivä sitten kunnioittanut läsnäolollaan erään pienen, mutta strategisesti tärkeän valtion lähettiläs. Eilisessä näytöksessä hän ei ollut paikalla, mutta salissa oli silti monenlaisia merkkihenkilöitä, jotka eivät pidä siitä, että heidän nimensä yhdistetään tulipaloihin. Kolmannen näytöksen lopulla katsomossa olevat ihmiset kertovat haistaneensa savua, vaikka mikään ei näyttänyt olevan tulessa, ja jotkut vannovat nähneensä liekkien heijastuksia lähellä näyttämön yläreunan kulisseja. Hetkiä myöhemmin kulissihuoneessa syttyi sitten todellinen tulipalo, joka levisi nopeasti vanhoihin kankaisiin ja puisiin tukirakenteisiin, ja ennen kuin palokunta ehti paikalle, yksi näyttämömies oli jo tukehtunut savuun. Oliko kyseessä onnettomuus, jollaisia teattereissa valitettavasti sattuu, vai onko teillä perusteita epäillä tahallisuutta? Palotarkastajan mukaan liekkien alkukohta ei vastaa sitä, mitä valomies ja lavastajat väittävät, ja kulissihuoneen lattialta löydettiin riekaleita kankaasta, joka oli kasteltu jollakin nopeasti syttyvällä nesteellä. Meillä on myös yksi mies, joka on voinut käsitellä teatterin kaasulinjoja ja kulissien rakenteita ilman, että kukaan olisi sille päätään vaivannut, ja se on tekninen johtaja, herra Arverberi. Saksalainen nimi teatterissa ei vielä tee miehestä rikollista, tarkastaja, mutta kemikaalien hallinta yhdistettynä haluun säästää kustannuksissa tekee usein turhandin kekseliään. Hän on merkitty teatterin papereihin saksalaissyntyisiksi, vaikka on ollut Englannissa vuosikausia, ja hänen työpöydältään löytyi pullollinen voimakkaasti haisevaa nestettä sekä osittain palaneita kannaspauja. Hän kiistää kaiken ja väittää, että kyseessä oli vain uusi savuefekti, jonka oli tarkoitus lisätä jännitystä erääseen kohtaukseen, mutta häntä vastaan puhuu se, että yksi hänen miehistään, Patrick O'Halloran, jäi paloon. Ja missä se paperi on, josta mainitsitte, tarkastaja, se paperi, joka oli niin tärkeä, että mainitsitte sen jo sähkeessänne? Se on täällä, herra Holmes. Se löytyi Patrick O'Halloranin takin taskusta ja näyttää siltä, että mies oli viime aikoina käyttänyt enemmän aikaa kynään kuin vasaraan. Lestrade otti povitaskustaan pienen, nahkakantisen vihkon, joka oli osittain tummunut kuumuudesta, ja ojensi sen Holmesille, joka otti sen vastaan samalla kunnioittavalla varovaisuudella, jolla hän käsitteli kaikkia todisteita. Nuoren miehen käsi, säännöllinen mutta hiukan epäröivä. Siinä on ihmistä, joka on tottunut kirjaamaan ylös tehtäviä, ei ajatuksia. Holmes avasi vihkon ja alkoi lukea sen sivuja, ja minä tunsin, kuinka huoneen hiljaisuus syveni, kun vain piipun tukka putosi hiljaa posliiniseen tukkakuppiin. Katsohan tätä, Watson. Aluksi on merkintöjä harjoituksista, ajankohdista ja näyttelijöiden oikuista, mutta jo muutaman sivun jälkeen tyyli muuttuu havaintojen luetteloksi. Näen täällä mainintoja valoista, äänistä ja eräästä vieraasta herrasmiehestä aitiossa, mutta en ymmärrä, miksi hän on piirtänyt näitä pieniä ristejä ja nuolia markin aaliin. Juuri nuo viattomat pikkumerkit tekevät päiväkirjasta arvokkaan,
Watson, sillä ne ovat miehen tapa rakentaa karttaa jostakin, jota hän ei vielä itse ymmärtänyt. Hän kirjoittaa myös, että näki jonkun tulevan erääseen aition yksityiseen sivuoveen aina tiettyjen kohtausten aikana, mutta ei mainitse nimeä, koska pelkäsi sekoittavansa asiaansa. Hän mainitsee kyllä sanat vieras herra ja salainen näytönä näyttämän takana, mikä on ilmaus, jota en halua sivuuttaa, jos teatterissa on liikkunut viime aikoina ulkomaisia lähettiläitä. Tarkoitatteko, 3, että teatterin hämärissä kulisseissa olisi voinut tapahtua muutakin kuin pelkkiä taiteellisia kohtaamisia? Kun poliittinen draama esitetään näyttämöllä, on harvinaista, että jokin toinen, todellisempi draama ole käynnissä katsomossa tai aitioissa, ja minä epäilen, että Imperial Theatre on ollut näyttänyt molemmille. Minä olen poliisimies, herra Holmes, joten minua kiinnostaa ennen kaikkea se, kuka sytytti kulissit tuleen ja miksi hän teki sen niin, että yksi hänen omista miehistään jäi sisään. Te saatte vastauksenne, tarkastaja, jos sallitte meidän tarkastella palopaikkaa ennen kuin kukaan muu ehtii kuluttaa jäljet loppuun ja suosittele mitä nöyrimmästi, että Adlerberg pidetään toistaiseksi säilössä. Ei niinkään siksi, että uskon hänen olevan syyllinen, vaan siksi, että hän saattaa olla liian arvokas vapaaksi. Teatteri on suljettu, ja paikalle pääsee vain Scotland Yardin luvalla, joten voin järjestää teille pääsyn vaikka heti, jos ette pelkää pientä yöllistä retkeä sateessa. Minä pelkään ainoastaan sitä, että aamu ehtie, ennen kuin olemme nähneet, miten varjot lankeavat palaneeseen kulisihuoneeseen. Tuleeko Watson mukanani? Menen sinne, minne te menette, Holmes, vaikka se olisi syvemmälle kulissien taakse kuin yksikään näyttelijä on koskaan uskaltanut astua. Niin lähdimme 3 miestä sateiseen yöhön, ja vaunujen kolina kaduilla tuntui säästävän ajatusta, että olimme matkalla kohti tapausta, jossa näkyvän tulen lisäksi leimusi jokin näkymätön liekki tekijän aivoissa. Imperial Theatre seisoi hämäränä ja osittain pimennettynä, kun saavuimme paikalle, ja poliisi vartioi sen sisäänkäyntiä, jonka läpi meidät päästettiin Lestradin lyhyen esittelyn jälkeen. Astuimme saliin, jonka tyhjät penkkirivit ja kumiseva hiljaisuus tuntuivat melkein loukkaavilta verrattuna siihen elämän vilinään, jonka olin tottunut yhdistämään tällaisiin rakennuksiin. Kulimme suoraan näyttämölle ja siitä eteenpäin kohti kulissihuonetta, jossa palon jäljet näkyivät yhä mustina ja nokisina seinissä ja lattialla. Holmes kumartui, kosketti varovasti hiiltynyttä puuta ja nosti maasta pienen palaneen kannaspalan, jota hän tarkasteli sekä sormin että silmin. Kuten arvelinkin, kulissin kannas on vanhaa ja kuivaa, mutta joku on avustanut sen syttymistä aineella, joka jättää pistävän hajun, joka ei ole pelkästään savua. Holmes kulki kaasulinjojen vierellä, nuuhki ilmaa ja pysähtyi erään venttiilin kohdalle, jota hän tarkasteli suurennuslasinsa läpi, vaikka valveutuneempikin silmä olisi voinut pitää sitä liioitteluna. Venttiilin reunalla on jälkiä aineesta, joka ei kuulu kaasuun eikä tavalliseen pölyyn, ja minä pyydän, että saamme tästä pienen näytteen myöhempää tarkastelua varten. Te saatte mitä tarvitsette, herra Holmes, kunhan ette odota minulta kemistin tarkkuutta, sillä minä erotan tuskin ruudin tuoksun piipun savusta. Holmes pyysi myös lisää valoa ja käski poliisimiestä tuomaan lyhdyn, jotta hän saattoi tarkastella lattian jälkiä, jotka olivat sekoitu savua, vettä ja kiireisten jalkojen jälkiä. Tässä, Watson, näette alueen, jossa Patrick O'Halloran todennäköisesti kaatui, sillä jalankäynnin jäljet päättyvät tähän ja hiiltyneen puun muoto viittaa siihen, että jokin raskas esine on kaatunut hänen päälleen. Voiko hänen päiväkirjansa kertoa meille, mitä hän teki viimeisinä hetkinään, Holmes? Päiväkirja kertoo meille sen, mitä hän näki ja kuuli useiden päivien ajan, ja jos luemme sen oikein, se kertoo, ketä hän seurasi katsellaan, kun hänen olisi pitänyt seurata näyttämöä. Palasimme näyttämölle ja kiipesimme katsomon puolelle, jossa Holmes pyysi meitä nousemaan ylemmille riveille ja katsomaan, millainen näkymä avautui aitioihin päin. Lestrade, missä aitiossa istui se ulkomainen lähettiläs, josta mainitsitte? Hänelle on varattu tavallisesti aitio numero 7, mutta eilen hän ei ollut paikalla. Sen sijaan siellä kuulemma istui eräs uusi dramaturgi, herra Victor Lamont. Lamont, nimi on englantilainen, mutta aksentti tuskin on, jos olette häntä kuulleet. Olen kuullut hänen puhuvan vain pari sanaa. Hän vaikuttaa hyvin kohtelivalta herrasmieheltä, joka ei tee itsestään suurta numeroa.
Juuri sellaiset miehet ovat usein vaarallisimpia, tarkastaja, ja minä pyydän, että saamme tavata hänet ennemmin kuin myöhemmin. Entä teatterin tekninen johtaja, herra Adlerberg? Onko hän täällä vai vankilassa? Hänet on otettu säilöön ja kuulusteltu, mutta hän ei myönnä muuta kuin sen, että oli valmistelemassa uutta savuefektiä, ja hän väittää, että joku muu saattoi käyttää hänen aineitaan väärin. Pidetään hänetkin mielessä, mutta tällä hetkellä minua kiinnostaa enemmän se, miksi Patrick merkitsi päiväkirjansa jatkuvasti aitio numero 7 reunaa, ikään kuin se olisi ollut näyttämän todellinen keskipiste. Hetken kuluttua Holmes kertoi nähneensä jo riittävästi ensimmäistä tarkastusta varten, ja hän ilmoitti haluavansa tutkia kemikaalin ominaisuuksia tarkemmin ennen kuin antaisi minkäänlaisia lopullisia arvauksia. Paluumatkalla Baker Streetille Holmes istui vaunuissa hiljaa, sormet ristittyinä ja silmät puoliksi suljettuina, kuten hänellä oli tapana silloin, kun hän antoi mielensä liikkua portaita, joita me muutemme osanneet edes kuvitella. Minä puolestani ajattelin kuollutta näyttämämiestä, jonka sormissa oli ollut kova työ, mutta jonka mieli oli nähtävästi ollut kylliksi terävä tehdäkseen merkintöjä vihkoon, joka nyt saattoi paljastaa enemmän kuin yksikään suora todistus. Baker Streetillä Holmes sytytti lampun ja avasi heti kemikaalin sisältäneen pienen pullon, jonka hän oli ottanut mukaansa kulissihuoneesta, ja huone täyttyi nopeasti pistävästä, oudosta tuoksusta. Hän asetti pienen määrän ainetta metalliselle alustalle ja lisäsi siihen tipan toisesta pullosta, jonka etiketti oli kulunut, mutta jonka sisältö oli hänelle selvästi tuttu pitkän kokemuksen kautta. Seuratkaa tarkasti, Watson, älkääkä pelästykö, vaikka nenänne yrittäisikin vakuuttaa teille, että koko tämä huone palaa. Pieni liekki välähti, mutta sammui lähes heti, ja samalla huoneen ilma täyttyi niin voimakkaasta savun hajusta, että minä otin vaistomaisesti ja askeleen taaksepäin ja katsoin ympärilleni odottaen näkeväni liekkien heijastuksia seinillä. Kun mitään ei kuitenkaan näkynyt, ymmärsin, että aistini oli petetty ja että olin ollut hetken ajan saman harhan vallassa kuin teatterin yleisö oli ehkä ollut illalla ennen todellisen tulipalon syttymistä. Huomasitteko, Watson, miten pelkkä haju, yhdistettyä pieneen valonvälähdykseen, sai teidät uskomaan, että näette enemmän kuin näette ja haistamaan enemmän kuin todellisuudessa oli? Se oli kieltämättä hämmentävä tunne, Holmes, ja voin kuvitella, että täydessä teatterissa se saisi helposti aikaan levottomuutta, vaikka mitään todellista vaaraa ei olisi. Lisätkää siihen hiukan kohinaa orkesterimontusta, näyttelijän normaalia kovempi huuto ja vilkaisun kulissien suuntaan, ja teillä on valmis resepti hallittuun paniikkiin, jonka keskellä 1 tai 2 miestä voi liikkua hyvinkin vapaasti. Puhutte kuin kuvailisitte jonkun suunnitelmaa, ettekä vain teatteritemppua. Juuri niin, Watson. Minä uskon, että joku on käyttänyt teatteria ja sen lavasteita hyväkseen ei pelkästään esityksen, vaan myös salaisen kohtaamisen näyttämänä, ja että tulipalo oli huolellisesti jo ajoitettu osa tätä suunnitelmaa. Lestrade epäilee Adlerbergia, mutta te tunnutte kallistuvan jonkun muun puoleen. Adlerbergilla on kyky, mutta motiivi ja kylmä herkkyys haistien johdatteluun paljastuvat paljon selvemmin Patrickin päiväkirjan riveillä, joissa esiintyy yhä uudelleen ilmaus vieras herra aitiossa. Uskotteko tämän vieraan herran olevan Victor Lamont, uusi dramaturgi, jonka nimi mainittiin teatterissa? Se olisi loogisin johtopäätös, varsinkin kun olen jo kuullut hänen nimensä yhteydessä eräisiin Manner-Euroopan vähemmän julkisiin teattereihin, joissa näytös ei rajoitu siihen, mitä yleisö näkee lavalla. Onko teillä todisteita, vai onko tämä vasta yksi niistä alkuperäisistä hypoteeseistanne, joihin ette vielä tahdo sitoutua? Minulla on toistaiseksi vain viitteitä, Watson, mutta ne viitteet ovat selkeitä kuin nuottiviivat, joiden väliin rikollinen on sijoittanut omat sävelensä, ja minun tehtäväni on nyt kuulla kokonainen sävelmä. Seuraavana päivänä Holmes käytti lähes kaiken aikansa epämääräisiin käänteihin, joihin en saanut seurata mukaan, ja lyhyisiin viesteihin, jotka kulkivat pikaviestin välityksellä hallituksen pimeämpiin käytäviin, joihin edes minun ystävyyteni ei yltänyt. Illalla hän palasi vihdoin, kasvot kalpeat, mutta silmät levollisen kirkkaat, ja asettui tuolilleen samalla varmuudella kuin mies, joka on löytänyt puuttuvat palat monimutkaisesta palapelistä. Voin kertoa teille nyt, Watson, että aitio numero 7 ei ole pelkkä teatterin yleisöpaikka,
vaan erään pienen liittovaltion edustajan epävirallinen toimisto, jossa on viime kuukausina käyty keskusteluja laivastotukikohtien sijoittamisesta. Tarkoitatteko, että sopimusluonnoksia on säilytetty teatterissa ja että joku on saattanut pyrkiä niiden äärelle tulipalon turvin? Juuri niin, ja se joku on Victor Lamont, joka on minun tietoni mukaan työskennellyt etämääräisissä tehtävissä ainakin 2 eri hallituksen varjoisissa toimistoissa, ja hänen erikoisalansa on ollut ihmisten harhauttaminen esitysten aikana. Mutta miksi hän olisi valmis vaarantamaan 10 ihmisten hengen vain saadakseen käsinsä joitakin papereita? Siksi, että hänen kaltaisilleen miehille ihmishenki on vain yksi osa suurta säkkilautaa, ja koska hän ei halua vain papereita, vaan myös todistaa itselleen, että hän voi ohjata kokonaisen salillisen ihmisiä pelkkien äistien kautta. Siis puhdasta älyllistä nautintoa, kuten joskus olette kuvannut niitä rikollisia, jotka tekevät tekonsa enemmän ajatuksen ilosta kuin hyödystä. Se on harvinainen, mutta sitäkin vaarallisempi motiivi, Watson, ja Patrick O'Halloranin päiväkirja on antanut meille pienen ikkunan sellaisen mielenliikkeisiin. Miten aiotte saada Lamontin kiinni, 3, jos hän on varovainen mies ja hallitsee aistihärhän keinot? Paras tapa saada kiinni näyttämällä esiintyvä illusionisti on viedä häneltä hetkeksi mahdollisuus ohjata valoja ja savuja, ja siksi minä aion pyytää Lestradea järjestämään toisen näytöksen, joka on suunniteltu enemmän hänen kuin yleisönsä varalle. 3 lähetti Lestradelle viestin, jossa hän pyysi, että teatteri avattaisiin uudelleen pikaisesti pientä, ilmoituksettakin nopeasti täyttyvää näytöstä varten, ja että tietyt varotoimet toteutettaisiin kulissihuoneessa ja aitioiden puolella. Lestrade suostui, joskin vastahakoisesti, mutta hänen luottamuksensa Holmesiin oli vuosien varrella kasvanut siinä määrin, että hän oli valmis altistamaan sekä maineensa että Scotland Yardin arvokkaan nimen tällaiseen kojasentoon. Jos tämä menee pieleen, herra Holmes, toimittajat retivät meidät kappaleiksi, mutta jos se onnistuu, saamme ehkä enemmän kuin vain tuhopolttajan kiinni. Luottakaa siihen, että minä en ole koskaan kuljettanut teitä sinne, missä ei ole ollut vähintäänkin kohtuullista mahdollisuutta päätyä sanomalehden ensimmäiselle sivulle kunnialla. Näytöksen iltana Imperial Theatre oli jälleen valaistu, mutta ilmassa leijui tavallista raskaampi jännitys, jonka tunsin jo astuessani sisään, sillä tiesin, että tällä kertaa olimme osa suurta ansaa, emmekä pelkkiä tarkkailijoita. Holmes oli määrännyt minut istumaan keskikatsomoon, josta saatoin nähdä sekä näyttämön että aitio numero 7, kun taas hän itse aikoi liikkua vapaasti teatterin eri osissa, kuin varjo, jota kukaan ei huomaisi ennen kuin oli liivan myöhäistä. Lestrade ja joukko luotettavaan miehistöön kuuluvia poliiseja oli sijoitettu kulissihuoneeseen, takaviin ja käytäviin siten, että he voisivat sekä estää tulen leviämisen että pidättää jokaisen, joka yrittäisi käyttää syntyvää hämminkiä hyväkseen. Näytös alkoi ja näyttelijät puhuivat vuorosanansa, mutta minun oli pakko myöntää mielessäni, että tuskin kuulin heidän sanojaan, sillä katseeni haki toistuvasti aitiota, jota Patrick oli päiväkirjassaan merkinnyt pienillä risteillä. Heti ensimmäisen näytöksen aikana aitioon astui laiha, tummapukuinen mies, jonka olemuksessa oli jotakin hillittyä ja samalla levollisen tarkkailevaa, ja minä arvasin hänen olevan Victor Lamont. Esitys näyttää etenevän kiitettämällä tarkkuudella. Teillä on lahjakkaita näyttelijöitä. Olemme kiitollisia, herra Lamont, että olette antanut meille muutoksen ehdotuksia. Yleisö näyttää pitävän jännityksestä. Näin vain vilaukselta keskustelun, joka käytiin aitiossa, mutta se riitti vakuuttamaan minut siitä, että mies ei ollut mikään tavallinen vierailija, vaan joku, joka oli tottunut ohjaamaan tapahtumia vähäisilläkin eleillä. Toisessa näytöksessä näyttämöllä oli kohtaus, jonka aikana valot himmenivät ja orkesteri soitti tavallista äänekkäämmin, ja juuri silloin tunsin nenässäni sen saman kitkerän tuoksun, jonka olin oppinut yhdistämään Holmesin kemialliseen kokeeseen. Yleisö liikahti, kuuli sihahduksia ja joku takanani huurahti hiljaa, että haistoi savua, vaikka näyttämö näytti olevan ennallaan ja kulisien reunat liikkumattomina. Pidin kuitenkin katseeni aitiossa, jossa Victor Lamont nojautui eteenpäin ja katsoi intensiivisesti kohti sitä osaa kulisseista, joiden takana tiesin Lestraden miesten odottavan. Hetken ajan mikään ei tapahtunut, ja ajattelin jo, että rikollinen aikoi tyytyä pelkkään aistihärhaan,
mutta silloin näyttämön takaa kuului tukahdutettu paukahdus ja hohde, joka ei ollut pelkkää valoa, vaan myös todellisen liekin leimahdus. Yleisöltä pääsi äänekäs hämmennys, mutta samassa hetkessä, ennen kuin paniikki ehti kasvaa, kulissien välistä syöksyi useita poliiseja, jotka tarttuivat sammutusvälineisiin ja ryhtyivät tukahduttamaan liekkeä ammattimaisella nopeudella. Lamont nousi aitiossaan seisomaan, ja näin hänen katseensa siirtyvän kulissien takaa kohti sivukäytävää, jonka kautta tärkeät vieraat tavallisesti poistuivat, ja hänen kädessään välähti jokin, joka muistutti pientä metallista laitetta. Samaan aikaan, kulissien takana, kolmes oli jo liikkunut lähemmäs ja myöhemmin sain Lestradelta kuulla, että tuo pieni laite olisi levittänyt nopeasti samaa pistävää hajua, joka olisi saanut ihmiset uskomaan, että toinenkin osa teatterista oli tulessa. Lamont jätti aition ja suuntasi askeleensa kohti sivukäytävää, jossa yksi hallituksen virkamies istui valmiina poistumaan, salkku kädessään, ja minä ymmärsin, että hänen aikeensa oli käyttää hämminkiä hyväkseen ja kaapata mies tai ainakin hänen paperinsa. Ennen kuin hän ehti perille, käytävässä näkyi tuttu laiha hahmo, joka nousi varjosta yhtä luontevasti kuin olisi astunut esiin näyttämön kulissista, ja minä kuulin Holmesin viileän äänen. Luulen, herra Lamont, että tämä näytös on saavuttanut huitennuksensa ja että on aika laskea esirippu teidän osaltanne. Teidän lausuntonne kuulostaa siltä, herra, kuin olisitte kriitikko, joka uskoo ymmärtäneensä kirjoittajan tarkoituksen paremmin kuin kirjoittaja itse. En ole kriitikko, vaan vain vaatimaton tulkitsija, joka lukee mieluummin päiväkirjoista kuin julisteista, ja Patrick O'Halloranin merkinnät ovat antaneet minulle enemmän tietoa teidän käsikirjoituksestanne kuin yksikään mainos. Jos tämä on pidätysyritys, herra, tiedätte varmasti, että teillä pitäisi olla jokin parempi syy kuin yhden kulissipojan epänääräiset muistiinpanot. Meillä on syytä enemmän kuin tarpeeksi. Herra Lamont, teidät pidätetään epäiltynä tahallisesta tuhopoltosta ja osallisuudesta valtiollisten asiakirjojen luvattomaan tavoitteluun. Lamont käännähti hetkeksi, ja hänen kasvoilleen ilmestyi ilme, jossa ei ollut pelkoa, vaan pikemminkin äkillinen pettymys kuin mies, joka on juuri menettämässä hienoimman pelisiirtonsa. Te olette liian varovaisia. Tarkastaja, te olette sammuttaneet liekin, joka olisi voinut paljastaa koko maailman sille, kuinka helposti sitä voi ohjata. Maailma ei kaipaa tällaisia kokeita, herra Lamont, ja jos te kaipaatte älyllistä huvia, suosittelen sakkia tai matematiikkaa, joissa ainoat nappulat ovat paperilla. Lestraden miehet astuivat esiin ja tarttuivat Lamontin käsivarsiin, ja hetkessä hänen ranteisiinsa sulkeutuivat raudat, jotka olivat paljon vähemmän teatraaliset kuin ne kahleet, joita yleisö oli tottunut näkemään näyttämöllä. Poistuimme teatterista, jossa yleisö rauhoiteltiin ja heidät lähetettiin kotiin selityksellä, että kyseessä oli tekninen häiriö, joka oli saatu hallintaan, mutta minulle oli selvää, että todellinen näytös oli ollut meidän kolmen ja Lamontin välillä. Muutamia päiviä myöhemmin meillä oli Bakero Streetillä harvinainen tilaisuus nähdä, kuinka rikollinen, joka oli rakentanut tekonsa aistien varaan, joutui kohtaamaan Holmesin päättelykyvyn kylmän valon. Lestrade saapui tuomaan lisää tietoja Lamontin menneisyydestä ja kertomaan, että hänen huoneistostaan oli löytynyt kirjeenvaihtoa, joka todisti hänen toimineen vähintään 2 eri hallituksen marjoisissa tehtävissä. Te olitte oikeassa, herra Holmes. Hän on ollut mukana pienissä kokeiluissa eri teattereissa, joissa hän on käyttänyt savua, valoja ja ääniä saadakseen ihmiset uskomaan kaikkia, mitä hän halusi heidän uskovan. Hän oli suunnitellut Imperial Theatreen suurimman kokeensa. Siinä oli tarkoitus yhdistää aito tulipalo ja aistiharha samaan näytökseen ja käyttää sekä sortua hyväkseen kaapatakseen sopimusluonnoksen, jota säilytettiin aiemmin mainitun lähettilään laukussa. Hän olisi voinut onnistua, ellei yksi nuori näyttämömies olisi katsonut hieman tarkemmin kuin hänen tehtävinsä kuului ja kirjoittanut havaintojaan muistiin viattoman näköiseen vihkoon. Patrick O'Halloranin päiväkirja on siis ollut koko tapauksen avain 3. Se on ollut avain siihen, että olemme nähneet kulissien taakse Watson, mutta itse lukkoili Lamontin mielen rakenteensa, jonka olin joutunut päättelemään sieltä täältä kuin valon välähdyksistä pimeässä. Valtiovarainministeriö ja ulkoasiainvirasto ovat kiitollisia, vaikka eivät aio pitää suurta ääntä tästä asiasta, ja olen saanut käskyn kiittää teitä heidän puolestaan. Minulle riittää tieto siitä, että yksi mies vähemmän käyttää ihmisten aisteja leikkikenttänään ja että teatterit voivat palata entiseen, turvallisempaan illuusioonsa.
Kun Lestrade oli lähtenyt, Kolmes jäi hetkeksi istumaan hiljaa, viulu sylissään, eikä hän koskettanutkaan kieliä, vaan katseli vain ikkunasta ulos harmaaseen iltaan. Te ajattelette vielä Lamontia, Kolmes. Ajattelen sitä, miten harvinaista on, että rikollinen myöntää suoraan tekemänsä tekonsa pelkän älyllisen nautinnon vuoksi, ilman että peittää motiiviaan rahan tai kostojen kaltaisilla verukkeilla. Hän sanoi, että maailma on helposti ohjattavissa, jos osaa vedota aisteihin. Hän oli oikeassa siinä, että aistit ovat heikot, mutta väärässä siinä, että ihmisillä ei olisi muita puolustuksia, sillä niin kauan kuin on edes harvoja, jotka kirjaavat havaintonsa yhtä tarkasti kuin Patrick ja joitakin, jotka lukevat nämä merkinnät oikein, ei maailma ole täysin hänen kaltaistensa miesten armoilla. Teidän sanoissanne on enemmän lohtua kuin tavallisesti, Kolmes. Ehkä siksi, että tässä tapauksessa näen selvästi, kuinka paljon meitä auttoi yhden tavallisen miehen halu ymmärtää, mitä hänen ympärillään tapahtuu, ja se on näkymä, jota en halua väheksyä. Myöhemmin sain nähdä Patrickin päiväkirjan vielä kerran, ja huomasin, että viimeinen, osittain hiiltynyt sivu sisälsi yksinkertaisen, mutta voimakkaan merkinnän, jossa luki vain, että jokin suuri tuli oli tulossa, jotta maailma näkisi, kuinka helposti sitä voi johdattaa. Se lause jäi mieleeni ja palaa siihen vieläkin, kun ajattelen Imperial Theatren tapausta ja sitä, millainen mies oli valmis sytyttämään tulen vain todistaakseen itselleen, että hän hallitsi ihmisten pelkoa. Ennen kuin päätän tämän kertomuksen, sallin itselleni muutaman sanan sinulle, joka kuuntelet tätä tarinaa nyt ajassa ja paikassa, joita en voi nähdä, mutta joita voin ehkä silti jollakin tavoin puutella. Haluan kiittää sinua siitä, että olet kuunnellut tämän tapauksen loppuun asti ja kulkenut kanssamme Baker Streetiltä Imperial Theatren hämäriin käytäviin ja takaisin. Jos pidit tästä kertomuksesta ja haluat kuulla lisää niistä lukemattomista tapauksista, joista en ole vielä ehtinyt kirjoittaa, pyydän sinua painamaan tykkäysnappia ja tilaamaan tämän kanavan, jotta et jäisi seuraavista seikkailuista paitsi. Kutsun sinut myös jättämään kommentin, oi se sitten kysymys, ajatus tai oma arvauksesi siitä, missä kohdin olisit itse huomannut Lamontin juonen, sillä meidän aikamme seikkailut elävät yhtä paljon kuulijoiden kuin kertojien mielissä. Jos tunnet, että haluat tukea tätä kanavaa ja sitä työtä, jota teemme tuodaksemme luoksesi uusia kertomuksia Sherlock Holmesin kertomattomista tapauksista, voit käyttää videon oikeassa alakulmassa näkyvää koodia tai videon kuvauksessa olevaa linkkiä antaaksesi lahjoituksesi. Videon kuvauksesta löydät myös linkkejä aivan toisenlaisiin sarjoihin ja kertomuksiin, jotka kuljettavat sinut kauas tästä sumuisesta Lontoosta, vaikka en nyt ryhdykään kuvailemaan niiden sisältöä tarkemmin, jotta yllätys saisi jäädä sinun löydettäväksesi. Jätän sinut nyt ja toivon, että palaat seuraavassa jaksossa kulkemaan kanssamme jälleen Baker Streetin portaikkoa ylös, sillä niin kauan kuin on joku, joka haluaa kuulla, minä olen valmis kertomaan seuraavan tapauksen.